Ja minunkin puolestani niin oikein ihanaa torstaita ja tätä pelikasvatuksen kesäpäivää, että myös vallan upeaa Pride-kuukautta, mitä nyt tällä hetkellä vietetään. Ja me tässä iltapäiväpuolella ollaan tosiaan nyt puhuttu tällaista pelien, pe pelaajien pelaamisen ja pelitoiminnan teemoista, ja tämä mun osuus on vähän kuin sitä samaa jatkumoa. Vaikkakaan tässä otsikossa, mikä nyt diassa näkyy, niin ei suoraan sitä pelisanaa kerrottukaan tai sanottukaan, mutta kerron kohta lyhyesti tuossa, että millä tavalla tämä minun mielestäni kuitenkin limittyy tähän pelikasvatuksen teemaan. Mutta ennen sitä niin muutama sananen itsestäni. Tuossa äsken tulikin tota rakkaat kollegani Tiia ja Pauli kertoivatkin, että olen myös mukana siinä pelitoimintaa Suomessa sivuston ylläpitäjätiimissä. Että rakas ja ihana vapaaehtois-harrastus se, ja sitten kun tämä vapaaehtoistoiminta on muutenkin lähellä sydäntäni ollut jo pitkään, niin tota, on myös tämmöinen toinenkin produktio minulla, eli on Jokilaksojen pelaajat vapaaehtoisryhmässä myös mukana, joka toimii tuon Suomen lautapeliseuran alaisuudessa. Käytännössä me järjestetään tota, pääsääntöisesti kasvokkaan jonkin verran myös niin kuin etäväyliä pitkin, niin tota, lauta, ja miniatyyripelaamiseen liittyvää toimintaa tässä Pyhä ja Kalajokilaaksossa, missä niin kuin itsekin asustelin, eli itse fyysisesti olen Ylivieskassa Pohjois-Pohjanmaan eteläosissa. Mutta sitten se rooli, millä mä nyt täällä tällä kertaa niin kuin olen mukana, niin on yrittäjä. Mulla on yritys nimeltä Dam Didi, ja jonka tunnuslause on oikeastaan tällainen kuin että tehdään yhdessä digimaailmasta kauniimpi. Tässä kun aika on rajallinen, niin en lähde syvällisemmin niin omaa yritystäni esittelemään. Mutta jos jollakin nyt jää vähän mietintä, että no, mitä tuo tunnuslaus käytännössä tarkoittaa ja missä asioissa mä voin niin auttaa ja palvella, niin suosittelen suuntaamaan verkkosivuilleni niin Sieltä löytyy sitten tietoa näihin tota asioihin liittyen, mitä äsken tuossa sanoin. Ja sitten jos niin siellä omaan työhönsä tekipä sitten pelikasvatusta nuorisopalvelulla tai yhdistyksessä tai vapaaehtoisena toteuttaa pelitoimintaa, niin jos kaipaa siihen tueksi erinäisiä some, some-viestintä, digikanava pelikasvatusvinkkejä ja tietoja, niin voi ottaa noita mun somekanavia sitten seurantaan Instagramista, Facebookista ja LinkedInistä. löytyy tuolla DamDamDidi-nimellä. mutta alussa totesin, että vähän lyhyesti kerron siitä, että millä tavalla tämä mun aihe nuorten vapaaehtoistoiminta verkossa limittyy sitten tähän pelikasvatusteemaan ja miksi tämän aiheen oikeastaan tähän tällä kertaa valitsin. Yksi syyn on ensinnäkin se, että mitä nyt tuota pelitoimintaa Suomessa sivustoa on pyöritellyt, että sitten pelikasvattajien verkostossa on ollut mukana ja päässyt seuraamaan tätä suomalaista pelitoiminnan kenttää useampien vuosien ajan, niin on tehnyt sellaisen havainnon, ja uskon myös, että moni teistä myös, jotka toimitte pelikasvatuksen kentällä, niin olette tehnyt myös sitä havaintoa, että meillä Suomessa paljon toteutetaan pelitoimintaa myös verkkovälitteisesti. Discord, joka on aika suosittu alusta pelaajien keskuudessa, niin on yksi sellainen kanava, jonka kautta sitten vaikka esimerkiksi erilaisia pelikerhoja, tai ihan vaikka digipelaamiseen tai pöytäroolipelaamiseen tai lautapelaamiseenkin liittyen järjestetään tai sitten, että sitä kautta toteutetaan verkkonuorisotaloja, joista sitten osa on vielä jatkanutkin, vaikka korona, korona onkin päihitetty ja osa sitten on laitettu enemmän tauolle. Mutta kuitenkin, että Discord verkkovälitteiset toiminnot on tullut osaksi sitä nuoriso- ja kasvatustyön tekemistä. Niin siltäkin osin näen, että tämä aihe on sikäli sellainen ajankohtainen ja validi yhä edelleen esille nostettavaksi. Toinen syy sitten on tällainen materiaali, joka näkyykin tässä diassa ja mistä haluan teille eteenpäin vinkata, että jos kaipaa jo olemassa olevan toimintaan ajatuksia, ideoita, tietoja, vinkkejä tai jos on suunnittelemassa nuorten verkkovapaaehtoistoimintaa tai verkkovälitteistä pelitoimintaa. Nimittäin viime vuoden puolella yritykseni Dam Didi ja sitten tällainen vapaaehtoistoiminnan kattojärjestö Kansalaisarena ryn jep hanke joka oli siis tämmöinen nuorten vapaaehtoistoimintaan keskittyvä hanke, niin me yhdessä päivitimme heidän nuorten vapaaehtoistoiminnan käsikirjan ajan tasalle. Ja tämä uudistettu opas sitten näki päivänvalon tuossa joulukuussa 2023. Mulla oli kunnia sitten siihen tehdä kuvitukset josta tässä diassa näkyy nyt yksi esimerkki, mutta sen lisäksi myös semmoinen ihan, ihan, oma osuutensa tällaista etänä tai hybridinä järjestettävästä nuorten vapaaehtoistoiminnasta, joka kattaa semmoisen kolmisen lukua, jotka eri näkökulmista tätä teemaa tarkastelee. Tämä löytyy verkosta. Kansallisareenan verkkosivulta on ihan vapaasti sieltä luettavissa, mutta jos on itsessään tunnistaa sellaisen tyypin, joka tykkää lukea sellaista ihan käsin painettua teosta, niin ei hätiä mitiä. Tästä on tällainenkin painettu a 5 kokoinen vihkonen tehty. Näitä esimerkiksi jaettiin tässä tänä keväänä nuori 2024 tapahtumassa, mutta jos sieltä jäi tämmöinen saamatta ja tällainen kiinnostaisi itselleen hommata, niin suosittelen suoraan tiedustelemaan tuolta kansalaisareenalta sitä, tuo laittamalla sähköpostia tuohon diassa näkyvään osoitteeseen, eli katra.siniketuet kansalaisarena.fi. Niin voi tiedustella, että hei, vieläkö tällaisen voisi saada itselleen. Ja tämä minun osuus perustuu yhteen lukuun tuosta käsikirjasta, jossa mä käsittelen näitä nuorten verkkovapaaehtoistoimintaan liittyviä haasteita ja mahdollisuuksia. Ja jos joku nyt tässä kohde miettii, että mitä me tässä käsikirjassa tarkoitetaan, erityisesti nuorilla, niin selvennyksenä, niin yleisesti ottaen me käsiteltiin tässä tämmöistä 13-29-vuotiaat ikähaitarille suunnattua vapaaehtoistoimintaa. Mutta yhtä lailla nämä ajatukset ja vinkit ja kaikki ideat, mitä käsikirjassa on kerrottu, niin käy myös semmoisen vaikka verkkovälitteisen pelitoimintaan yhtä lailla. Tässä diassa mä olen niinku tiivistänyt ne asiat, mitä mä siinä käsikirjassa käsittelen. Vasemmalta puolelta löytyy ne haasteet, mitä mä avaan siinä käsikirjassa ja sitten oikealta puolelta ne mahdollisuudet. Ja toki näitä varmasti on vielä paljon enempikin ja teistäkin voi osalla herätä jotakin uusiakin ajatuksia, mutta näitä mä erityisesti siinä käsikirjassa käsittelin. Ja mä tuosta nuo violetilla korostetut aiheet nostin nyt tähän tuokioon käsiteltäväksi, koska vaikka kuinka olisikin ihana näistä kaikista kertoa, niin aika on rojallinen, niin täytyy tehdä valintoja. Mutta käydään läpi noita violetilla vahvistettuja mahdollisuuksia nyt tässä tällä kertaa läpi. Voitte sitten itse lukea noista muista tarkemmin sieltä käsikirjasta. Digiosallisuudellahan tarkoitetaan tälle tiivistysti yksilön tai yhteisön aktiivista osallistumista ja vaikuttamista digiyhteiskunnassa. Ja toki, jotta semmoinen osallistuminen ja vaikuttaminen olisi mahdollista, niin aika oleellisessa osassa on sitten erilaisten digitaalisten sovellusten, palveluiden ja laitteiden käyttö. Ja tästähän tullaan aika lailla helposti siihen johtopäätelmään, että jotta sitten se digiosallisuus voisi todella toteutua digitaalisissa ympäristöissä, niin ihan kaiken ikäisille lapsille ja nuorille, työikäisille ja eläkeläisille, niin tulee niin saada semmoinen ainakin kohtuullisen hyvää perusta digitaidoista, lähdekriittisyydestä, medialukutaidoista, yhä muista ava digi- ja mediataidoista. Ja tässä kohtaa mä näen, että tällainen nuorten verkkovälitteisesti tapahtuva vapaaehtoistoiminta tai pelitoiminta tai näiden yhdistelmä niin antaa todella luontevan väylän toteuttaa sitä mediakasvatusta siinä toiminnan ohessa tai ihan vaikka kirjattuna sellaisena tavoitteena siihen toimintaan itsessään. Että siinä kun nuorten kanssa toimitaan, tehdään asioita, niin kun ollaan jo valmiiksi verkkoympäristössä, niin voidaan hyvin luontavasti opetella samalla vaikka itse sen digialustan käyttöä, mitä sitten siinä käytetäänkään, tai jos on vaikka useampikin erilaisia digityökaluja, niin niiden käyttöä. Nuori saa sitten sitä kautta varmuutta lähteä sitten kokeilemaan myös itselleen ennestään uusia työkaluja. Että sitten myös sitä tiedonhakua ja lähedekritiikkiä. Että sitten myös toisaalta tärkeitä tällaisia netikettiin liittyviä taitoja, niin kuin vaikka tällaista empaattista kirjallista ilmaisua ympäristössä, missä ne eleet ja ilmeet eivät ole auttamassa siinä viestin eteenpäin viemisessä niin usein. Ja toki tämmöinen tota, verkkovapaaehtoistoiminta tai verkkovälitteinen pelitoiminta, missä on ne aikuiset, ohjaamassa ja tukemassa, niin tarjoa turvallisen ympäristön myös käsitellä niitä ja keskustella nuorille ajankohtaisista mediailmiöistä sekä niistä ilmiöistä, jotka ilahduttaa, ilostuttaa ja inspiroi, mutta toisaalta niistä myös tota, haastavistakin, jopa ehkä ahdistavistakin mediailmiöistä. Se toisaalta voi sitten siinä, kun ollaan verkkoympäristössä, missä yleensä ei olla niin videovälitteisesti, vaan enempi vaikka esimerkiksi niin kuin Discordissakin enempi omalla äänellä tai kirjoittain viestitellään toinen toisillemme, niin voi olla matalampi kynnys sitäkin kautta lähteä kertomaan omia mietteitään jostain tietystä mediailmiöstä esimerkiksi. Toisena mahdollisuutta otin niin kuin tähän digihyvinvoinnin edistämiseen. Ja sellaisille joille vaikka digihyvinvointi Termi ei ole ennestään niin tuttu, niin lyhyesti sillä tarkoitetaan tasapainoista media- ja digiarkea. Yksilöllä on kokemus siitä, että hänen se digitaalisen median käyttö on tasapainossa näiden hyvinvoinnin eri osa-alueiden fyysinen, psyykkinen ja sosiaalinen kanssa. Tämän päivän puheenvuoroissa on tullut aikaisemminkin esille näitä mielenterveysaiheita ja hyvinvointi aiheita ja niihin liittyviä haasteita, mitä tänä päivänä mediassa keskustellaan. Ja on helppoa niin yhteisten niihin siinä, että vaikka digitaalisuus ja teknologia ja pelit antaa meille tosi paljon kaikkea hyvääkin, ja he, monet digitaaliset ratkaisut helpottaa meidän arkea, niin ei voida kuitenkaan kiistää sitä, ettekö niillä ole myös negatiivisia vaikutuksia meihin. Mutta sen sijaan, että me lähdettäisiin niin kuin, siihen huolivyyhteeseen mukaan ja niin annettaisiin pelkojen ohjata sitä meidän toimintaa, niin on hyvä ottaa sitä aika lisää pysähtyä, lähteä tiedostamaan niitä haittoja ja niiden vaikutuksia huomata arjessa ja tältä pohjalta lähteä tekemään digihyvinvointia edistäviä valintoja ja rajauksia. Ja tältä osin näen, näkisinkin, että nuorten verkkovapaaehtoistoiminnassa että semmoisessa pelitoiminnassa on aivan huikea potentiaali siinä, että miten siinä voitaisiin ottaa digihyvinvoinnin edistäminen niin todella vahvastikin keskiöön. Toisaalta siinä, kun vaikka suunnitellaan jo sitä toimintaa, niin lähdettäisiin luomaan siihen sellaisia rakenteita, jotka tukisivat sitten nuorten vapaaehtoisten, nuorten osallistujien ja työntekijöidenkin, jotka sitä toimintaa kornoi, niin digihyvinvointia ja alusta alkaen. Ja jos se digihyvinvoinnin edistäminen otetaan siinä avan keskeiseksi tavoitteeksi siinä toiminnassa, niin lähtee sitä ihan konkreettisesti palostelemaan, että mitä se käytännössä meille tarkoittaa, että miten me toiminnalla voidaan sitten oikeastaan edistetään. Miten me voidaan siinä toiminnassa siis tukea tunnetaitoja ja medialukutaitoja. tunnettaidotava ovat erityisessä keskiössä, mitä tulee niin kuin sosiaalisen median ympäristöihinkin vaikka. Tai miten me voitaisiin lisätä nuorille päin tietoa kehotietoisuuden valmisen tärkeydestä digiajassa, jossa meille tulee kaikenlaisia sisältöjä, jotka meidän aivojamme aktivoi, ehkä vähän liiaksikin asti, välillä ylivireyteenkin asti, jolloin se keho yhteyden löytäminen ja sen vaaliminen on todella tärkeää. Ja mä näkisinkin, että sellainen toiminta, nuoria osallistava vapaaehtoistoiminta, niin voi antaa, joka huomioi sen digihyvinvoinnin, niin auttaa nuoria ja toisaalta motivoi nuoria tekemään niitä digihyvinvointia vaalivia valintoja ja rajauksia omassa arjessaan, jotka sitten nuori kokee, että nämä Valin, että reaktiot sopii juuri siihen niin kuin omaan elämään ja arkeen parhaiten. Paljon olisi asiaa, mutta rajallinen aika. Toivottavasti tässä tee niin jotakin ideoita. Ja ainakin nyt on materiaalivinkin saitte. Eli Kansallisareenan sivuilta voi pitää tuota käsikirjaa lueskella. Ja jos haluaa sen konkreettisen kappaleen, niin ei muuta kuin sähköpostia kansallisarenalle päin menemään. Niin tota, jos haluaa sen ihan painetun oppaan itsellensä. Mä toivotan kaikille ihanaa kesää, valoa ja iloa ja näin Jarkko Martikaista muusikkoa vapaasti siteraten, niin muistakaa, että kun tota, et suuntaisitte rakkautta ne myös sille, jonka näette peilistä. Oikein ihanaa kesää.